Mä ajattelin nyt tehdä tämän mun ensimmäisen videopostauksen, eli vähän kertoa kuulumisia ja tällaisia sitten teille päin. Eli tosiaan mun piti tehdä tää pari päivää sitten, ja mä teinkin, mut sitten mun ihana kone kaatui, ja se meni sitten siinä, ja sitten nyt on vasta ensimmäisen kerran aikaa tehdä tää uudestaan. Eli tosiaan pari päivää sitten mä kävin tuossa kaupungilla ostoksilla. Mä sain tän huiviin sieltä mukaan, niin se oli Seppälässä 3 euroa. Ja sit mä ostin Seppälässä myös nämä mun uudet lempifarkut. Eli ne on tällaiset hienon kuviolliset. Eli nämä oli 10 euroa, jos en sanonut vielä. Eli tää olisi sitten luvassa pienet illaistojaiset täällä meillä. Pienellä kaveriporukalla ollaan täällä, mä sekoilen sanoissanikin. Joo, ja sit pitäisi kohta lähteä käymään tuolla Passatissa. Siellä on glitterissä puoleen hintaan noi tuubihuivit. Ja mä oon aina halunnut sellaisia, nyt mä ajattelen, että nyt kun on tarjouksessa, niin ehkä mä voin sitten käydä hakemassa sieltä sellaisen. Ja ehkä kiertää pari kirppistäkin ja silleen, että ihan normipäivä. Maanantaina alkaa sit hirveä työputki, et en tiedä kerkeydänkö paljon sit postailee tänne, et mulla on maanantaista, torstai ja sappois töitä. Ja en tiedä, viikonloppuna saattaa olla sit Tivolissakin, et mä en oo ihan varma siitä. Mut tosiaan, joo, mä oon unohtanut ottaa teille niistä graffittikyysistä kuvaa, joten te saatte nähdä nyt sen videon välityksellä. Elikkä tollaset. Nää on tosi kivat. Ja mä aion kyllä ostaa tätä kynsilakkaa, että mä en aio ostaa sitä Isadoran kalliimpaa, koska nää on pysynyt mulla jo 5 päivää. Mä oon ite vaan vähän rapsutellut näistä päistä pois, mut se ei oo ollut sit sen kynsilakan syytä. Et se on ainakin halvempi vaihtoehto sitten. Ja mitäs? Eilen kaikki pojat vallotti tän mun kämpän. Siis mä otin mun vanhaan ystävään yhteyttä, joka sitten kertoi, että sielläkin meinaa pojat vallottaa kämpän, niin mä ajateltiin, että me lähdetään kahdestaan sitten vallottaa molemmat kämpät vuoron perään. Eli ihan kiva ilta oli, mut illalla väsytti ihan sairaasti, niin piti sitten lähteä nukkumaan. Mut ei tässä kai muuta, että mä rupean kirjoittelemaan tätä postausta ja illemmalla sit mä voisin tehdä uuden tällaisen, että esittelen teille vähän näitä huivia ja jos mä nyt ostan sen sieltä ja sit mä voisin ehkä näyttää teille tätä asuntoa, jos se nyt onnistuu paremmin kuin viime kerralla. Mut joo. Elikkä palaillaan sitten illemmalla asiaan. Moi moi!